luultiin, että se on siellä kontissa varmaan. Ois pitänyt... Ois pitänyt ottaa kaikki kolmen vaunua sinne. Ei sinä ottakaan ovea, aika ovella. Hyvä, kun se hokserin vaunu... Mä yritin huutaa, että pysähtykää, niin ei kun vittu miinaa. Helvetti, kun mä näin ton immo se... Ei kun... Joo, onks toi... Joo, mä näin kun immonen... Mä näin kun immonen avas oven. Kattokaa. Sitten mietin, että tipuin katolta. Ui! Kronaati heitti sisään! Te kuolee tohon immosen kanastossa. Oi! Ei ihan saanut attilaa mukaan. Jaidat kaatu, pojat taistelee.